Mutta 170 sinne alle piti jättää, jos pääsee yrittämään. Priceilla 2 ottelutikkaa lisää. 1 on ohi mennyt. Meneekö seuraava? Menee! Tupla 5, sieltä se eka ohi. Ohi tämäkin! Ja nyt, jos koskaan, 2 kilon siika Joe Cullen ja viettämä niin pitkälle kuin Alexander Palisissa pelit voivat mennä. Come on! Come on! Come on! No ei tästä mitään muuta puuttunut tästä pelistä. Tää on niin ihan täydellisesti kuvaa tätä ottelua, että mistä pelataan. Että ei ole todellista oikeesti. Joe Cullen on todellinen showmies Alexander Palisissa. Samoin kuin Gervin Price, taju lähtee. Oho. Aika huima suoritus kyllä, että Nick Kelly tämän oli tehnyt. Näytti kyllä, että Joe Cullen oli jo luovuttanut peliä, mutta niin vaan 103 kaivo siitä, jätti 170 alle ja Price